Moikka kaikille ja tervetuloa Länsi-Uudenmaan palkkiosopimusten OIMA-koulutukseen. Mun nimi on Jean ja mä käyn tässä vähän materiaalia läpi ja sitten näytän vielä meidän OIMAn demo-ympäristössä, kuinka OIMA-palvelua käytetään. Yes, ja tämä on meidän tämän päivän sisältö. Eli käydään siis tosiaan OIMA-palvelu yleisesti, katsotaan miten tili luodaan ja kuinka kirjaudutaan sisään OIMA-palveluun. Sitten käydään vähän verokorttia, että minkälaista verokorttia te tarvitsette, että me voidaan OIMA-palvelussa hakea sitä suoraan verottajalta. Ja kollegani Aada näyttää sitten, kuinka kirjauksia tehdään ja niin poispäin. Aloitetaan. Yes, eli mikä on OIMA? OIMA on sellainen pohjainen verkkopalvelu, jonka avulla Länsi-Uudenmaan hyvinvointialue maksaa omais- ja perhehoitajien sekä palkkionsaajien palkkioita ja kulukorvauksia. Hoitaja tai palkkionsaaja voi käyttää OIMAa kaikilla laitteilla, joilla on pääsy internettiin, esimerkiksi tietokoneella, tabletilla tai kännykällä nettisalaimessa osoitteessa oima.fi. Jotta OIMAa voi rekisteröityä, niin sinulla tulee olla pääsy internettiin sekä sähköpostiosoite ja välineet vahvaan tunnistautumiseen. Mikäli ei ole mahdollisuutta käyttää sähköisiä järjestelmiä, niin hoitosuhteeseen liittyvät asiat ilmoitetaan saman tapaan kuin ennenkin, eli hyvinvointialueelle. OIMA-palvelu tarjoaa sähköisen väylän omaan hoitosuhteeseen liittyvän ilmoitusten tekemiseen, eli voit näppärästi ilmoittaa hyvinvointialueella hoitojaksojen tietoja, kuten toteutuneet tukihenkilöpäivät sekä muut mahdolliset palkkionmaksuun vaikuttavat asiat. Tämän myötä ei tarvitse ilmoittaa näitä tietoja hyvinvointialueelle enää muuta reittiä käyttäen. Eli riittää, että OIMA-palvelun kautta ilmoittaa. Mitä toimintoja OIMassa voi sitten tehdä? OIMassa voi kirjata palkkioita ja kulukorvauksia hoitojaksoille, tarkastella hyvinvointialueen tekemiä kirjauksia hoitojaksoillasi, tai liittää kuitteja tai muista dokumenteista kuvat hoitojaksoille. Sitten voidaan tarkastella voimassa olevia ja päättyneitä toimeksiantoja palkkiosopimuksen tietoja, tarkastella kaikkia palkkiolaskelmia, jotka on sinulle maksettu OIMA-palvelun kautta. Myös hoitojaksolle voi kirjoittaa kommentin huomautuskenttään, mikäli sinulla on hyvinvointialueelle annettavia lisätietoja hoitojaksoihin, sopimuksiin tai muuhun OIMA-palveluun liittyen. Jees, katsotaan sitten kuvista, kuinka tili luodaan ja kuinka OIMA-palveluun kirjaudutaan. Ensimmäiseksi mennään osoitteeseen minun.oima.fi. Ja siellä on tämän kuvan näköinen sivu ja sieltä luo ilmainen tili painikkeesta päästään luomaan tili. Ja tässä kohtaa sinulla tulee olla täysin toimiva sähköpostiosoite ja sen voi tuohon sille varattuun kenttään laittaa. Ja salasanaksi halutaan, että se on mahdollisimman tietoturvallinen ja hyvinvointialue suosittelee, että olisi vähintään 15 merkkiä. Myös OIMA-päässä on muutamia ehtoja. Siellä tulee olla vähintään esimerkiksi 1 numero, 1 iso kirjain, 1 pieni kirjain ja vähintään 1 erikoismerkki. Kun nämä ehdot täyttyvät, niin nuo punaiset rastit muuttuvat vihreiksi väkäsiksi. Tämän jälkeen se antaa luoda tiliä ja tilin luominen tapahtuu tuosta painikkeesta. Tämän jälkeen tulee tämän näköinen ikkuna. Tässä kohtaa halutaan linkittää tili Visma Connectiin. Tällä vahvalla tunnistautumisella tehdään aina ensimmäisellä kerralla varmistaaksemme, että kuka on luomassa tilin palveluun. Samalla varmistamme, että sopimukset, palkkiot ja kaikki muu yksityinen tieto menee varmasti oikealle henkilölle. Tässä kohtaa tosiaan oma pankkitilisi ei linkity ollenkaan siis OIMA-palvelun kyseisessä prosessissa. Eli tämä on täysin tietoturvallinen. Tästä päästään eteenpäin tuosta vihreästä nappulasta. Kyllä, linkitä sähköpostini ei-ID:hen. Ja tässä kohtaa voidaan valita, kuinka halutaan tehdä vahva tunnistautuminen. Se tapahtuu mobiilivarmenteella tai sitten verkkopankilla. Voi siitä valita itse, minkä tavan haluaa tehdä. Tämän jälkeen, kun vahva tunnistautuminen on tehty, sähköpostiin tulee turvakoodi, jota tarvitaan tähän OIMAn sivuilla. Eli tässä kohtaa ei olisi suositeltavaa sulkea oima.fi-sivua
vaan avataan sähköpostia erillisellä välilehdellä tai sitten puhelimella. Poimitaan se turvakoodi talteen ja palataan oima.fi-sivuille takaisin ja syötetään se turvakoodi sille varattuun paikkaan, eli tuohon, ja sitten linkitä tili. Ja päästään sitten jatkamaan. Kun tili on luotu ja kirjaudutaan Oima-palveluun ensimmäistä kertaa, niin se aina kysyy, että missä roolissa halutaan toimia. Ja kun olette palkkion saajia, niin toimitte hoitajaroolissa. Mikäli olette painanut vahingossa vaikka työnantajan tai työntekijän, niin ei ole mitään hätää, koska rooleja pystyy vaihtamaan siitä yläkulmasta. Mä näytän tämän vielä meidän demo-ympäristössä. Jes, ja millaista verokorttia tarvitsette sitten, että me päästään hakemaan sitä Oima-palvelusta suoraan? Palkkiomaksua varten käytettävät verokortit Oima saa suoraan sähköisesti Verohallinnon järjestelmästä. Eli mikäli olet tukihenkilö, mentori, edunvalvoja tai kokemusasiantuntija, niin tarvitset työkorvausverokorttia. Oheishuoltajana tarvitset perhehoidon verokortin. Palkkiosaajan ei tarvitse itse toimittaa verokortteja mihinkään, myöskään mahdollisia muutosverokortteja ei tarvitse toimittaa. Verokorttien tiedot päivittyvät Oima-palveluun lähellä palkkiomaksupäivää. Oimassa näet itsellesi tällä hetkellä voimassa olevan veroprosentin hoitopäivät näkymästä. Tarkempia ohjeita verotukseen löydät osoitteesta vero.fi tai soittamalla verottajan palvelunumeroon tai asioimalla verotoimistossa. Tästä näkyy vielä, minkälaisia verokortteja on olemassa ja missä rooleissa ja mitkä verokortit tarvitsette. Eli tuossa tosiaan oheishuoltaja ja perhehoitajan verokortti ja sitten tukihenkilöt, vapaaehtoistukihenkilöt, mentorit, edunvalvojat, kokemusasiantuntijat tarvitsette työkorvausverokortin. Jes, ja mä voisin nyt näyttää meidän demoympäristöä. Ja tämä on tosiaan demoympäristö, eli nämä tiedot, mitä täällä on, ovat keksittyjä. Nämä ei ole oikeita tietoja. Jes, mulla oli tosiaan semmoinen keksitty tili ja kirjauduin siitä sisään. Tämä on se näkymä, mikä teille näkyy, ja tuolta tosiaan voi vaihtaa roolia, mutta tulette toimimaan hoitajaroolissa. Tästä vasemmasta kulmasta näkyy toimeksiantosopimukset, mitkä on voimassa. Ja täällä on palkkiot kohta, mutta tässä ei tosiaan näy mitään, koska tämä on demoympäristö, eli täällä ei liiku oikeasti raha. Lähdetään vaikka katsomaan omat tiedot, eli tuosta oman nimen kohdalta kun klikkaa, niin pystyy kirjoittamaan ulos tai tarkastelemaan omia tietoja. Ja näissä perustiedoissa näkyy teidän tiedot, ja mikäli täällä on jotain tietoja, joita pitää muuttaa, niin olkaa yhteydessä hyvinvointialueeseen. Salasanaa voi vaihtaa täältä vasemmasta kulmasta, asiointikieliä voi vaihtaa, ihan perustietoja täältä löytyy. Sitten mikäli tarvitsette ohjeita, niin täällä oikeassa yläkulmassa on tämmöinen kuin ohjeet, niin täältä voi etsiä ohjeita johonkin toimintoon liittyen. Jes, mennään etusivulle. Täältä etusivulta tosiaan näkyy tuo sopimus, niin siitä voidaan klikkailla, niin se tulee tähän hoitopäiville. Mennään tuolta sopimukset, eli täältä sopimuksessa näkyy voimassa olevat sopimukset. Mikäli on keskeneräisiä, niin se löytyy tuolta keskeneräisistä. Ja sitten jos on päättyneitä, niin päättyneet välilehdeltä. Tästä kun klikkailen tätä sopimusta, niin täältä aukeaa sopimuksen yhteenveto, josta näkyy siis palkkiosopimus, jota olette allekirjoittaneet. Eli osapuolista, sopimuksen voimassaolo, palkkio ja muuta sovittua. Eli jos on muuta sovittua, niin se näkyy täältä. Ja mahdolliset liitteet. Mikäli on Oiman kautta maksettu palkkiota, niin se löytyy täältä palkkiolaskelmista ja täältä pääsee tarkastelemaan palkkiolaskelmaa. Ja tämä palkkiolaskelma on siis ihan tämmöinen tavallinen, näkyy mitä on maksettu ja millä summilla. Täältä palkkiolaskelmista pääsee takaisin sopimukseen tai hoitopäiviin. Mennään tästä vielä takaisin sopimukseen. Näin.
täältä vasemmasta yläkulmasta on palkkiot, niin jos tosiaan on maksettu palkkioa ja rahaa liikkunut, niin täältä se näkyisi. Mutta tämä, kun tosiaan ei makseta mitään, kun on demoympäristö, niin tämä on tyhjä. Myöskin täällä raporteissa, jos olisi jotain raportteja, niin näkyisi täällä. Yes. Täältä sopimuksista pääsee myös hoitopäiviin ja se näyttää täältä. Tässä kohtaan annan puheenvuoron mun kollegalle Aadalle, niin Aada voi näyttää, mitä täällä hoitopäivät sivulla voi tehdä. Kiitos. Ei vaan munkin puolesta. Mun nimi on tosiaan Aada ja mäkin olen tältä Oimalta ja katsotaan näitä kirjauksia. Eli aloitetaan siitä, että me ollaan nyt täällä demoympäristön etusivulla, minkä Jin teille äsken näyttikin. Ja kun me lähdetään tekemään niitä kirjauksia, niin helpoin tapa päästä niihin on se, että me painetaan tästä voimassa olevat toimeksiantosopimukset. Tässä normaalisti lukisi se hyvinvointialueen nimi, mutta nyt meillä lukee tässä vain demo. Niin tästä painetaan, niin päästään suoraan tähän näkymään. Ja ensiksi aina ennen kuin alkaa tekemään kirjauksia, niin on hyvä tarkastaa täältä hoitojakso, että ollaanko me sillä hoitojaksolla, missä me halutaan olla. Tästä kun klikkaa, niin tällainen alasvetovalikko aukeaa, ja nyt me halutaan tehdä kirjauksia tälle toukokuun jaksolle, niin siitä klikataan, niin päästään siihen. Sitten kuten äsken kerrottiin, niin täältä sopimukselta tai hoitopäivistä näkyy jo tämä verokortti. Kun tästä klikkaa, niin näkee, että on työkorvausverokortti, sen voimaantulopäivä, aiemmat tulot, mitä sille verokortille on Oiman kautta maksettu, ja sitten, että mikä on tämän kyseisen verokortin ennakonpidätysprosentti. Tässä heti näiden alla nähdään tämä hoitojakson huomautukset. Tämä toimii niin, että jos on mitä tahansa, mitä me halutaan kertoa hyvinvointialueelle, niin me voidaan kirjoittaa se tähän. Mä teen tähän nyt esimerkin ja sitten me tallennetaan tämä huomautus. Ja hyvinvointialue näkee tämän tehdyn huomautuksen ja hyvinvointialue voi myös itse kirjoittaa tähän huomautuksia. Näitä huomautuksia on mahdollista muokata tai poistaa siihen asti, että tämä hoitojakso on vahvistettu maksuun hyvinvointialueen toimesta. Koska teillä on palkkiosopimus, niin kirjausten tekeminen tapahtuu täältä hoitojakson lisätoiminnot -painikkeesta. Kun tätä klikkaa, niin tulee tällainen uuden lisäkorvauksen tiedot -valikko ja tässä on tyyppi. Te ette nyt välttämättä näe tätä alasvetovalikkoa, mutta täältä me voidaan valita, että tukihenkilön palkkio. Ja kun me ollaan valittu tämä, niin me päästään kirjaamaan tänne tämä palkkiomäärä. Ja mistä me sitten nähdään ne oikeat hinnat tälle palkkiolle, niin näytän vielä sen. Eli täältä kun mennään takaisin toimeksiantosopimukseen, niin täällä alhaalla oli tämä muuta sovittua, ja täällä näkyy nämä kaikki tiedot. Täällä on hoidettava, tapaamismäärä, sitten palkkio, joka on tällä sopimuksella 12 € tunnissa, kulukorvaus, joka on maksimissaan 30 € kuukaudessa kuitteja vastaan, ja sitten kilometrikorvaus 46 senttiä kilometriltä. Eli täältä voidaan tarkastaa se palkkio. Ja sitten tästä hoitopäivät -painikkeesta päästään siis sinne hoitopäivät näkymään, ja nyt me tiedetään, että mikä meillä on palkkio, niin lähdetään tekemään sitä kirjausta. Eli hoitojakson lisätoiminnot, tyypiksi me valitaan tukihenkilön palkkio. Ajatellaan, että me ollaan esimerkiksi 3 tuntia oltu töissä ja se on 12 € se hinta. Ja sitten me kirjoitetaan tähän kuvaukseen nyt esimerkki, mutta te voitte kirjoittaa tähän, että mitä te olette esimerkiksi tehnyt tai mitä hyvinvointialue ohjeistaa teitä kirjoittamaan tähän. Sitten tallennetaan, niin tänne tulee näkyviin tukihenkilön palkkio, määrä on 3 ja hinta oli 12 tunnilta, eli 3 tuntia ja 12 tunnilta ja sitten summa. Ja näitä on mahdollista poistaa, muokata tai kopioida. Sitten halutaan vielä esimerkiksi kirjata kulukorvausta, niin taas hoitojakson lisätoiminnoista valitaan tukihenkilön kulukorvaus. Määrä oli 1 ja hinta oli 30 maksimissaan kuukaudelta, niin kirjataan nyt tänne se.
Ja mä laitan taas tähän kuvaukseksi vain esimerkki, mutta tähän voisi kirjoittaa esimerkiksi, että kulukorvaus toukokuulta ja sitten tallennetaan, niin saadaan se tänne näkyviin. Ja sitten esimerkiksi myös kilometrien korvaaminen tai kilometrikorvausten kirjaaminen tapahtuu ihan samalla lailla, että tuolta hoitojakson lisätoiminnoista ja sitten valitaan täältä tukihenkilön matkakustannusten korvaus, laitetaan kilometrien määräksi 10, ja tässä pitää olla tarkkana, että tarkastaa sieltä sopimukselta, että mikä oli se summa, koska on mahdollista, että palvelu antaa tähän jonkun eri summan, mikä se on teidän sopimuksella. Eli tässä tapauksessa se oli 46 senttiä, niin sitten kirjoitetaan se itse tähän, että se on varmasti oikein. Ja sitten taas tallennetaan. Nyt me ollaan tehty tänne kirjaukset. Ja kun esimerkiksi näitä matkakustannusten korvauksia, niin niitä kuittia vastaan maksetaan, niin sitten miten ne kuitit voidaan liittää? No ne kuitit on mahdollista liittää täältä lisää dokumentti-kohdasta. Eli me painetaan tästä lisää dokumentti, kirjoitetaan sen dokumentin nimi, mulla tämäkin on taas esimerkki. Ja sitten me valitaan kategoria, mikä on matkakustannus tässä tapauksessa. Ja sitten tähän laitetaan se tiedosto. Mä oon kattanut täältä tätä koulutusta varten tällaisen kuvatiedoston. Vain jos mä saisin tämän tähän lisättyä. Ja sitten me tallennetaan tämä. Kuvaus puuttuu, eli kirjoitetaan siihenkin esimerkki. Ja nyt täällä näkyy tämä dokumentit muuttu vihreäksi, ja täällä meillä näkyy tämä lisätty dokumentti, mikä voisi olla esimerkiksi se kuitti siitä matkakustannuksista. Tämän voi myös poistaa, tai sitten se voi avata täältä, ja näitä dokumentteja voi lisätä niin paljon kuin tarvitsee. Kun meillä on täällä nämä kaikki lisätty, mitä me halutaan, niin tämä hoitojakso voidaan vahvistaa. Ja täältä painetaan tätä vahvista-painiketta, ja tässä on nyt demoympäristö, niin meillä on tässä väärä teksti, mutta jos me oltaisiin oikeassa ympäristössä, niin sitten tästä ei lukisi, mutta me nyt ei välitä tästä, mutta painetaan tästä vahvista hoitojaksoa. Ja nyt me ollaan saatu vahvistettua tämä hoitojakso, missä on nämä kaikki kirjaukset ja yksi dokumentti lisätty. Täällä lukee, että milloin hoitojakso on vahvistettu. Ja jos haluaisi, niin tämän hoitojakson voi vielä palauttaa muokattavaksi, jos vaikka huomaisi tässä vaiheessa, että tähän on tullut joku virhe, niin tämä voi vielä palauttaa muokattavaksi tästä. Ja sitten näitä kirjauksia pääsee poistamaan näistä punaisista napeista. Mutta me voidaan nyt vahvistaa tämän. Eli yksinkertaisesti vielä jos näytän, niin etusivulta klikkaamalla tätä hyvinvointialueen nimeä, mikä siinä pitäisi lukea, pääsee tekemään näitä kirjauksia. Tai sitten täältä sopimukset välilehdeltä, niin sen oikean sopimuksen täältä hoitopäivät kohdasta. Nämä on helpoimmat reitit mennä tekemään näitä kirjauksia. Ja sitten siirrytään vielä tuonne materiaaliin ja katsotaan sieltä muutama juttu. Eli siis kurkataan nämä palkkionmaksupäivät ja muistilistat kirjauksiin. Tukihenkilöiden, mentoreiden, Pride-valmentajien, kokemusasiantuntijoiden muistilista on sellainen, että teidän palkkiot maksetaan hoitojaksoa seuraavan kuun viimeisenä arkipäivänä. Ja kirjaukset tulee tehdä viimeistään hoitojaksoa seuraavan kuun 5. päivään mennessä. Ja jaksolle tulee kirjata palkkiot ja kulukorvaukset ja hoitojakson huomautukset, mikäli sellaisia on. Ja palkkionmaksu perustuu toteutuneisiin ja ilmoitettuihin tapahtumiin, eli jos sinne hoitojaksolle ei ole tehnyt yhtään kirjausta, niin sitten sitä palkkiota ei myöskään nouse maksuun. Ja mikäli on joku sellainen hoitaja, joka ei käytä sähköisiä järjestelmiä, niin hän voi toimittaa tiedot hoitojakson tapahtumista hyvinvointialueelle entiseen tapaan.
Ja on aina tärkeää muistaa noudattaa hyvinvointialueen ohjeistuksia kirjauksia tehdessä. Ja huomioikaa, että teidän tuli tilata se työkorvausverokortti. Sitten oheishuoltajien kohdalta. Oheishuoltajien palkkiot maksetaan hoitojaksoa kuluvan kuun viimeisenä arkipäivänä, mutta teidän ei tarvitse käydä itse merkitsemässä kulukorvausta ja palkkiota, vaan hyvinvointialue tekee toistaiseksi tämän teidän puolesta. Ja palkkio tulee maksuun, kun hyvinvointialue on sen tarkastanut. Mutta jos te haluatte, niin sitten te voitte käydä tarkastelemassa itse niitä sinne tehtyjä kirjauksia kirjautumalla Oima-palveluun, mutta teidän ei tarvitse niitä kirjauksia tehdä. Ja hoitojakson kirjaukset tulee tehdä viimeistään hoitojaksoa kuluvan kuun 5. päivään mennessä, mutta hyvinvointialue siis tekee nämä. Ja hoitojaksolle voi käydä kirjaamassa näitä huomautuksia, jos sellaisia on. Ja tässä sama, että jos joku ei käytä sähköisiä järjestelmiä, niin tiedot voi toimittaa hyvinvointialueelle entiseen tapaan. Ja on tärkeää noudattaa aina niitä hyvinvointialueen ohjeistuksia kirjauksia tehdessä. Ja oheishuoltajille olennaista on se, että te tilaatte tuon perhehoidon verokortin, niin sitten Oima hakee sen automaattisesti. Sitten vielä muita ohjeita. Eli niin kuin Jin näytti jo aikaisemmin, niin kun olet kirjautunut palveluun, niin tuolta oikeasta ylälaidasta kysymysmerkin takaa löytyy niitä ohjeita, mitä pystyy hakemaan, ja sieltä löytyy esimerkiksi näiden kirjausten tekemiseen apua. Ja sitten meillä on myös tukisivusto osoitteessa oph-tuki.oima.fi, ja sieltä löytyy ohjeita kirjautumatta sisään. Ja sieltä kun tuolta ratkaisuista klikkaa, niin sitten perhe- tai omaishoitajat, niin sieltä pitäisi löytyä niitä ohjeita myös teille, esimerkiksi kirjautumiseen liittyen tai kirjauksiin. Sitten vielä loppuun hyvinvointialueen yhteystiedoista. Ne löytynee hyvinvointialueen nettisivuilta ja ne voitte sitten sieltä käydä katsomassa. Kiitos meidän puolesta ja tsemppiä kirjausten tekemiseen, ja se ei ole vaikeaa ja siellä ei voi tehdä mikään, mitä ei saisi peruttua tai mikä olisi katastrofaalista, että sinne vaan kokeilemaan, niin hyvin se onnistuu. Kiitos.